Tervetuloa takaisin Krokotiilin seikkailujen pariin. En ole ihan varma, jos mulla näissäko osassa me mennään. Mä oon tässä muutaman välipäivän pitänyt tämän nauhoittamisesta, mutta teille sillä ei pitäisi sinänsä mitään merkitystä olla, koska jos kaikki on suunnitelmien mukaan mennyt, niin järjestäen yksi jakso per päivä näitä on tullut. Mutta nelinelonen sitten seuraavaksi. Rupee hissukseen nämäkin kentät loppumaan ja mikäs Flash täällä meillä oikein vetelee hirmusta tahtia eteenpäin. Joo, jättää aika pitkä tommosen lingering efektin maahan. Näytti jos että se olisi kadonnut, mutta niin se ollaan ja vaan sieltä vielä pikkusen pääsi vahinkoa tekemään. Pystyisköhän tuota vahingotta kokeilla? Se ainakaan vaikuttanut ottavan. Saattaa olla kyllä, että pystyisikin, mutta en nyt rupea erittäin tehokkaasti sitä yrittämään. Tärkeintä, että päästään maaliin asti kaikki ne tavaroinensa. Onnistuisiko tää tasohyppelyelementti tänään hiukan paremmin kuin mitä se on tuossa ehkä viime videoiden aikana pikkusen heikkolaatuisemmalta saattanut näyttää monien silmään, niin katsotaan, jos nyt menisi pikkasen nätimmän näköisesti. Ei olla varmaan täältä nelosmaailmasta löydettynyt sitten yhtään semmoista harmaata platformia tuolla jossain rotkon pohjalla. Ei nyt ainakaan tämäkään vielä näytä niin tutulta, että voisin väittää, että täälläkään semmoista olisi. Mitäkös kummaa meidän tässä täytyy tehdä? Venyykö tää? Ei. Täytyy nyt sitten kuitenkin vahingoittaa tämmöstä. Katsotaas. Ei se kyllä sen kummempaa kyllä tehnyt siitä. Mielenkiintoista. Tuolla ei mitään. Ei, onks tää? Joo, no niin. Joo. Facepalmatka ihan rauhassa, ei. On sen verran. Oho, sen verran kirkasta taas ulkona, niin ei meinaa tummalta taustalta erottaa tommosia ollenkaan. Herrejästä, sekö nyt sen verran osais päätellä. Ja näytti ihan omaan ruutuun semmoiselta, ettei siinä ollut yhtään mitään, mutta niinpäs vain siinä sitten olikin. Vähän kun malttaisi taas sillä silmällä katsoa. Kumpikohan näistä nyt on sitten se niin sanottu oikea reitti? En mielelläni haluaisi montaa kertaa näitä edestakaisin mennä. Okei, no siellä on avainreikä tuolla ovella, jotenka emme sinne siis vielä päästä, jotenka helpottaa hiukan tätä valinnan tekoa. Tullaan siis tuolla käymään ihan kohta uudestaan, mutta katsotaan sitä ennen mitä täältä löytyy. Siihenkin tarvittaisi avainta ja täällä vetää tämä meidän Speed Gonzales kovaa vauhtia taas. Pientä neljätä ympyrä. Luulis tuommosella ammattiosaamisella oleva jotain ihan muutakin käyttöä kuin vaan tollain sprinttala eestakaisin. Käytetään tuo toisella puolella. Näyttää omituiselta. Onko sillä mitään merkitystä? Eikö se vai joku kattokruunu vai mikä sinä oikein roikkuu? Taitaa olla ihan pelkkä koriste vaan, jotenka jätetään ne oman onnensa nojaan. Oisin menenkin takaisin jo. Tässä pyöriskelen eestakaisin, yritän löytää jotain salaisuuksia, mutta eipä tunnu tulevan vasta. Kovasti haluaisin oikaista tästä, katsotaan miten käy. Ihan hyvin siinä kävi. Suuri ajansäästö. Tuo avain siis tuohon äkkiin, kolmas koppo siitä mukaan. Sitten mennään takaisin edelliseen huoneeseen ja mennään tuosta sitten eteenpäin. Ei siis periaatteessa ole tässä peruskenttiä jäljellä nyt sitten muita kuin kaksi tämän jälkeen. Mutta sitten on
sen jälkeen rupeaa vuorossa olemaan sitten ne Bones-kentät. Mä tuun varmaan ne puuttuvat kopot sun muut ne keräämään sitten ihan tuossa suljettujen kameroiden systeemillä. Ei tarvi suotta näyttämä periaatteessa on kaikki kentät kuitenkin. Vaikka niistä kaikista ei kaikkia mukaan tullutkaan, niin periaatteessa kaiken näyttänyt, että sinne nyt vaan on justiin muutama bonushuone näyttämättä, mutta niissä ei mitään semmoista erikoista varmastikaan ole. Kun te ootte niitä nähnyt, niin niitä muutamaa tyyppiä erilaista on. Ei niitä siis minun mielestä tarvitse suotta montaa kertaa edestakäsin näyttää. Perusperiaatteeltaan ihan samanmoisia. Mennäis vielä yksi pykälä tuohon suuntaan ja odotellaan sitä platformia sitten. Aika hyvin muuten yhdellä kädellä pyörii Croc. En itse uskaltaisi. Se oli sentään vähän helpompaa muksena tuommoinen kiipeily, silloin olisi vaikka päivät pitkät kiipeilytelineissä puissa mennyt. Nyt on ihan hyvä, kun ehkä yhden leuan saa justiin vedettyä. Sitä se ikääntyminen meina. Siitä vielä varmuuden vuoksi tarkistettiin taas, että oliko siinä yhtään värillistä kemiä. Mä rupesin taas pelottaa, kun mä rikoin sen laatikon, että oliko tuossa yläpuolella mitään kerättävää. Toivottavasti ei. 4 ja 4. Ei kai siellä ollut. Ei olis vaan eka kerta ollut, jos olisi tuolla tavalla käynyt. Ei siis suotta yritetä näitä vahingoittaa, kun ei sitä mitään tule. Se onkin vähän... Se rupas vetää ihan omituista patternia, se veti tonne rotko yllekin äsken suomasta. Omituista. 5. koppo. 5. värillinen kemi. Meinaa sen sitä, että ei me mitään olla missattu. Kun vielä viimeiset hypyt onnistuttais suht turvallisesti hoitamaan. Ja tuolla näköjään oli jotain isompaakin estettä. Mä jää ihan pieneksi hetkeksi tähän ottamaan. Vieläkö heitä? Jop. Hyvä. Onko sen takana ketään? Ei ole. Ei siellä oikein muuta oiskaan voinut olla muuta kuin lisääri, mutta kaikkia täytyy yrittää. Muutama tuommoinen nopeampi hyppi tuolla menee, mutta eipä sen kummempaa. Pitääkö mua oikeasti hypätä tonne asti? No joo, no ei siinä kyllä hirveästi taas jälleen kerran tuota kuuluisaa pelivaraa sitten on yhtään jätetty. Vielä sentään. Jotenkuten tuosta selvitään. Siinä ei ollut mitään. Miksi niin kovasti mieli hypätä tosta vaan toiselle puolelle, jotenpa. Kyllä sen. Oishan se pitänyt arvata, että ei se tuu riittämään. Silti oli pakko koittaa. En uskonut omaa järkipuhettani pääni sisällä. No, äkkiäkös tuosta uudestaan mennään. Tuosta nuotalteen ja sitten hypätään tuon, jossa varmaan se koppo piileskelee. Ootellaan pieni hetki. Tulee seuraava platformi pikkasen lähemmäksi, eli tuo. Sitten tuohon yksi ja sitten siihen vielä kolmas taitaa tulla. Tuleppas nyt sieltä. Ei tullutkaan. Eikö niitä tulehän tää kolme tolle? Tuleeko vasta seuraavasta sitten? Jännät systeemit. Vähän pelotti, että ehditäänkö tuosta enää hyppäämään sinne asti, mutta en jaksanut jäädä enää oottamaan. 27 lisääriä joku oli kivasti muistanut mun puolesta kerätä niitä pikkasen jemma. Vähän epäilen, että ehkä noita ei enää kaikkia tule käytettyä, mutta varmasti niitä vielä muutama tulee menemään. Mikäs tämä homman nimi oli? Tässä oikein
Mitä? Aha! Okei. Okay. Ei tämmöisestä ollut mitään muistikuvaa. Tässä olisi kyllä varmaan yksi tai kaksikin kristallia. Tuommoista väritöntä siis jemmassa ihan hyvä olla, mutta ei ole. Käytetään tätä stomppia nyt sitten taas mahdollisimman tehokkaasti. Kuten jo monesti mainittu, niin se pikkasen turvallisempi tekniikka näihin on. Kuin yrittää tuolla häntää heilutella ja toivoa, että se osuisi ennen kuin tuo vastustaja ehtii osumaan ensin. Vieläkö näitä monta tulee? Oho. Vähän ihmettelin, mitä se kameralle taas tapahtui, mutta näköjään oli tarkoituskin noin käydä. Täytyy kyllä ihalla ihan suht hyvin tämmöstä erilaista elementtiä näissäkin tulee, vaikka periaatteessa niinku yksi ja sama maailma on. Silti tuntuu aina jokaisessa kentässä vähän erityylisiä haasteita tulevaan. Kun ei tää tosiaan edelleen käy, vaikka täällä todella läheinen paikka sydämessä onkin, niin aha, tähän ei varmaan mitä tää tekee. Tää menee ylös alas. Tulee jonkinlaista pahoinvointia tästä jo pikkuhiljaa. Noin nyt sentä. Mutta siis tosiaan, mennään tuosta äkkiä ylitten vielä. Niin. Pidän siis tosiaan itekin Crash Bandicootteja, Spyroja ja vastaavia hiukan parempina peleinä kuin mitä nämä Krokit on, mutta kuten sanoin, niin kyllä näissäkin paljon hyvää on ja mielestäni just tää tämmönen. Tämmönen on ihan hyvä, että on tätä vaihtelua näissä kentissä aika paljon. Ei välttämättä just mitään semmoista, että siellä erilaisia taka-ajokohtauksia ja muita tämmösiä kimmikkejä olisi, mutta jotain pientä uutta jännää aina kenttien välillä, niin pysyy homma suht virkeänä. Kymmenköhän kunta näitä mahtaa tulla. Vielä kaiken lisäksi vuorotelle puolelta toiselle. Toivottavasti mä en tossa missannut nyt sitten äsken mitään. Vähän semmonen fiilunkit rupes tulemaan, mutta ei kai. Mitäs meillä täällä? Okei. Erittäin omituista platformingin liikkumista taas kerran. Näistä ei taita saada kuin jokunen vaan yhdellä rundilla, mutta näistä on joku kuitenkin taas värillinen kemi, niin ei me voi niitä jättää poimimattakaan. Ehkä jos yhden niistä nyt löytäisi, niin tässä nyt useampaa varmasti ole. Voiko olla, että toi viimeinen noista on se värillinen? Ei. Ehkä se oli joku niistä ja mä en vaan huomannut, että mä otin jo värillisen. Tai sitten ne oli kaikki valkoisia. Eikä se niin ilkeä olisi voinut olla. Turhaa työtä teettää meillä. Saakos näissä hengailla? Mitä näköjään saa? Tuohon mennään. Ei tuo enää tuolta asti meitä rupee räiskimään jotenka. Ei tarvitse sen enempää varoakaan. Ei kyllä näe taaskaan reunalla yhtään mitään. Kyllä mä oon yrittänyt sivusilmällä vilkulla tonne rotkojen pohjalle koko ajan. Katsomalla kieroon. Sama homma taas. Tsiikataan joka ikinen kemi ihan varmuuden vuoksi. Kyllä näistä joku on pakko olla värillinenkin. Nyt rupeaa jo jotkut platformit liikkuu poikittainkin. Tämä nyt sinänsä on helpompi liikkuinen, mutta saattaa olla vähän hankalempi näitä kristalleja saada järjestäen nopeasti. En mä sit osaa noita millään väistä. Otas tuo äkkiä. Mennään pian eteenpäin ennen kuin se spawnaa tonne uudestaan. 1, 2, 3 en osunut. Tässä uusi kierros, 3, 4, 5 vielä ehitä alta pois.
3 koppua ja 3 kristallia. Joo. Jännä toi nyt taas jälleen kerran. Ei pitäis pelien fysiikoista kommentoida sen enempää, mutta jännästi lähtee, kun hyppää ton liikkuvaa alusta ilmatilaan, niin lähtee saman tien samalla tavalla liikkumaan kuin tässä kyydissä olisi. Pikkasen hämää ekalla kertaa, mutta parempi oikeastaan noin päin. Siellä olisi se kongi. Eihän me sinne haluta mennä. Tosin meillä on kyllä vasta 3 koppoa ja onko me yksi koppo nyt sitten missattu? Ei täällä kahta kyllä nimittäin ole. Vai onko? Ei varmastikaan, jotenka nytten. Nyt ollaan joku moka tehty. Se taisi tulla siinä. Siinä kohtaa, kun toistamiseen tuli se paikka, missä se platformi putosi periaatteessa meidän jalkojen alta. Ei voi mitään. Käydään nyt bonuskentässä kurkkaamassa, kun meillä kerta kemit siihen hommaan piti olevan. Onhan niitä. Ei oo kongin takanakaan ketään, jotenka käyn koittaa, jos me se viides nyt täältä ei saatais. Mitäs jännää meillä täällä? Pienenee koko ajan. Okei. Muistelen, että tää on ollut ihan jonkun peruskentän teemakin, mutta voipi olla, että tulee tuossa vielä seuraavien kenttien aikana tämmöstä. Tässä ei taida itsensä tämän konseptin lisäksi mitään muuta vaaraa olla, että kunhan yrittää nuo hypyt jotenkuten hoitaa. Mut kuitenkin menosuunta on tuonne, niin tässä ihan hirveästi tarvitse takaperinkään hyppiä. Sitten voi jo suht hyvin päätellä, mihinkä suuntaan tää platformi tulee tästä liikkumaan. Varmaan tuonne jatkuu. Sitten toivottavasti tuohon vielä yksi tulee, tai sitten mä oon myöhässä. Tulihan siihen. Siitä 5 koppoja. Kotio. Pilkastaan taakse, ei ketään. No, 5 nyt kuitenkin. Parempi sekin kuin ei mitään. Hyvä, siinä meni 2 kenttää kivasti. Huomenna sitten homman nimi se, että vedetään tämä viimeinen kenttä. Siellä saattoi tuota samaa systeemiä olla kuin mitä tuossa äsken bonuskentässä oli, mutta muuta en siitä sitten taidakaan muistaa. Mutta 4-6 siis huomenna, ja sitten olisi aika ekaan vikaan bossin. Sanotaan vaikka tällä tavalla, niin tulee jotenkuten oikeita termejä käytetty. Mutta tämmöstä siis huomenna, palaillaan silloin. Näkemisiin!